Parasta jääkiekossa on tunne, yhteishenki ja voittaminen. Omat vahvuuteni on monipuolisuus ja pelin luku. Sapkon kiinnostavin pelaaja tällä kaudella on Niklas Salo. Mestiksen paras pelipaikka on tietenkin Talvisalo, koska vanha jäähallin tunnelmaa ja kotiyleisö. Sapkon slogan, ei mikä tahansa kiekkoseura, tuo mieleen historiaan ja perinteet ja tavan tehdä töitä täällä Mestikseen.